Tervetuloa kolmanteen Amazing Grace-tapahtumaan. Tästä se lähtee. Joo, me ei todellakaan olla missään muumimaailmassa, vaan me ollaan sellaisessa kuin Toy Group. Ja täällä lastitehtävänä on tehdä mainosvideoi. Eli mennään tuonne ulos kattoon, mitä siellä tapahtuu. Ulkoleikkipaikat ovat hyvin monipuolisia. Ja siihen... Mikä teidän ryhmän nimi on? Bandidos. Mistä koulusta te olette? Kotimäen koulusta. Hei, mitä te teitte itseasiassa? Me kuvattiin lyhyt mainospätkä tämän Toy Groupin ulkoleikkipaikoista. Onko teillä jotain mottoa? Ei. Ei. Logo meillä on hymynaama. Ette ikinä arvaa, mitä mä löysin. Grilli. Onkohan täällä makkaroita? Tyhjä. Me ollaan täällä Pullerinassa ja mennään nyt katsomaan, mitä siellä tapahtuu. Onpa aika hienoja. Tämän paikan tehtävänä on suunnitella Amazing Meitä. Okei, ketä te olette? Kaarnan karvakeisari. Mistä koulusta te olette? Mitä teette nyt? Tällä hetkellä me tehdään tällaista leipää, mikä tulee tänne myyntiin, jos täällä on tota... Jos se on hyvä, niin se tulee tänne. Okei, okay. Mikä teidän ryhmän motto on? Mikä meidän ryhmän motto on? Se on rikki, jos sitä ei voi korjata nippusilleen. Eli nyt me ollaan Piikkiössä Kavalton tilalla ja mennään tuonne päärakennukseen katsoa, mitä siellä tapahtuu. Okei, mistä koulusta te olette? Piikki yhtenäiskoulusta. Mitä te teette tällä hetkellä? Suunnitellaan yrityksen virkistyspäivää. Welcome to Eventio. Okei, te olette? Homit. Mistä koulusta te olette? Piispanlähde. Mitä te tästä äsken just teitte? Pidettiin sketsiä tämmöisestä aiheesta. Okei, onko teillä jotain mottoa? Ei me olla vielä keksinyt siinä. Voittaa. Voitto, ei muuta. Voittaa. Voittaakin se. Voitto on se tärkeä. Joo.
Ensimmäinen palkinto menee parhaalle ryhmälle. Parhaan käytöksen palkinto siis. Menee kotiväkeen. Ja 4-0 ryhmä, eli 0-0-0-0, tänne näin. Hyvä. Kloetta lahjoittaa myöskin tässä vähän suklaata sitten, ja Finkinalta leffaliput kaikille. Seuraava oli tsemppiryhmä. Tsemppiryhmä, palkinto tulee sellaiselle, jolla on tekemisen meininki koko päivän. Se menee Valkeavuoreen. Bossut. Hyvä. Taputetaan bossuille vielä kerran Valkeavuorelle. Loistava juttu. Sitten vielä viimeinen palkinto tässä ennen Dusani Brothersin keikkaa. Paras nimi. Tuomiopäivän kentaurit. Vielä piispaan lähteelle Tuomiopäivän kentaureille aplodit. Hyvä. Mennään lavalle Dusani Brothers. Moi, wow. Vitsi, teitä on paljon, hei. Damn. All right. I'm trying to get your attention right on me. But every time I do, you don't even care. I am always acting cool, playing it hard just for you. I am always acting cool, playing it hard for you. Tämän biisin nimi on Pom Pom. Ladies and gentlemen, we are Dusani Brothers, and we make the ground shake. Toivottavasti teillä oli kiva ja hauskaa. Ja meidän osuus on tehty. Annetaan puheenvuoro yrittäjille, eli pyydetään lavalle Kaarnan yrittäjien puheenjohtaja Johanna Saarinen ja Piikkiön yrittäjien puheenjohtaja Petri Tölkkö. Moi kaikille! Värikästä perjantaita! Ja mä kyselin kävijöiltä muun muassa, mitä tulee mieleen sanasta yrittäjä.
Vastauksia tuli muun muassa seuraavasti. Menestys, kunnianhimo, oma yritys, paljon työtä ja vastuuta, itsenäinen, tehokas, saa olla itse oma pomonsa. Voisin sanoa 3 ohjetta. Älkää antako periksi, luottakaa itseenne ja olkaa rohkeita. Voittajajoukkue onkin ollut rohkea, sinnikäs ja luottanut itseensä. Siis minun ja Kaarina yrittäjien puolesta onnea voittajille. Teitä on tänään ollut tämmöinen hyvin iloinen ja reipas ja kohtelias porukka liikkeellä. Soittelin tuolla vähän yrityksiin tänne tullessa ja kysyin, että mitäs päivä on mennyt. Ja pelkkää positiivista palautetta sain. Ja kuulemma erittäin innokkaasti olitte tarttuneet tehtäviin ja katsoneet, että mitäs täällä voisi tehdä ja mitäs tämä homma on ja mitäs tämä firma täällä tekee. Hieno homma. Aplodit siitä teille. Muistakaa aina yritteliäisyys. Olette te sitten toisen palveluksessa tai siinä omassa yrityksessä. Yritteliäisyyttä aina tarvitaan. Toivotan teille onnea teidän tulevaisuudessa ja muistakaa olla yritteliäitä. Kiitos. Seuraavaksi on tämän tapahtuman kohokohta, eli parhaan ryhmän ja parhaan koulun palkitseminen. Tehdään sillä tavalla, että ensin palkitaan paras koulu. Eli yksi näistä 4 koulusta on ollut kaikkein paras. Keskiarvo, pisteiden keskiarvo on ollut kaikkein korkein. Ja sehän meni tänään Piikkiöön. Eli Piikkiön yhtenäiskoulu oli paras koulu. Koko Piikkiön 9-luokkalaisten poppo saa luettalta vähän suklaata. Ja myöskin tuommoisia purkkapusseja, mutta vielä kerran Piikkien yhtenäiskoululle aplodit. Jokaisen koulun paras ryhmä, kaikki oppilaat ja ryhmän jäsenet saa tämmöisen Taivas plus helvetti -kirjan, joka kertoo yrittäjyydestä ja ensimmäiset sanat on, että nyt vittu juostaan. Eli voi olla aika varma, että on mielenkiintoista tekstiä. Valkeavuoren koulun paras ryhmä, pussimonkut. Pussimonkut oli siis Valkeavuoren koulun paras ryhmä. Ja siitä tosiaan Taivas plus helvetti -kirjat. Piikkiön koulun paras ryhmä, Squad Sisters. Seuraavaksi Piispanlähteen koulun paras ryhmä, Bimbo-prinsessat. Nyt kuuluu ainakin kiljumista sieltä. No niin, nyt tuuletetaankin silleen niin kuin pitää. Hyvä, kaikki mahtuu tänne oikein mainiosti. Sitten Kotimäen koulun paras ryhmä. Olemme jo kerran antaneet palkinnot tänne. 0000. Kultaa ja kunniaa. Yksi tästä porukasta, yksi ryhmä on voittaja. Mikä koulu? Kotimäki huudetaan. Onko muita ehdotuksia? Piispanlähde huudetaan. Saapa nähdä. Jutta ottaa tuosta pokaalin. En tiedä, menekö poika saunomaan tämä poika, vai onko se tyttö, sitä ei tiedetä. Voittajaryhmälle hän on luvattu työpaikat, kesätyöpaikat. Kaarina kaupunki lahjoittaa 400 € tämmöiset kesätyösetelit kaikille voittajaryhmän jäsenille. Ja tietysti komea pysti ja tietysti kirjat, ne olette saaneet jo. Voittajaryhmä on Kaarinasta. Se ei ole Turusta. Ovat 9-luokkalaisia.
bimbo-prinsessa. Ja huimilla pisteillä maksimipistemäärä oli 440, kaverit vetivät 428 ja risat. Eli kaikki neljä on suoritettu kyllä aika komiasti.